Päivä. Tullut tänne Orjainlahteen. Tää on tämmönen kosteikko. Kosteikko on vielä vähän jäässä. Siinä on jotakin. Lintua löytyy. Tarkoituksena täällä nyt viettää puoli päivää ja katsoa miten täältä näkyy. Tää on mulle uusi paikka. Senkin puolella ihan mielenkiintoista nähdä mitä täällä on. Hanhet lähti pois ja sitten tuolla taivaalla näkyy 4 kurkia kaartelemassa. Aika hienon näköistä. Sitten tähän tuli toi sinisarja pariskunta ja sitten ne hyvin pian lähti pois. Ja ei tullut niistä sinisarjista kuvia, kun ne meni tuonne sarkkeen taakse piiloon, niin ei tästä näe sinne. Tässä kosteikon vieressä on lahti ja lahdessa oli 2 kanadahanhea äsken ja sitten siihen tuli pari joutsenta. Niin tietenkin ne joutsenet laskivat Anihin viereen ja hän lähti karkuun. Lensi toiselle puolelle lahteen ja sitten joutsenet tuli yksitelle perässä ja pöllytti vähän niitä hanhia siinä. Kyllä hieno katsoa sitä hanhia ja joutsenta välistä kamppailua tuossa lahdella. Mutta nyt kuitenkin kello on aika paljon ja illaksi luvattu sadetta, niin pitää lähteä kotia kohti, ettei kastu. Menee pyörällä kuitenkin semmoinen vajaa tunti tästä tuonne kotiin, niin nyt pitää lähteä. Mutta nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moikka!
palomatka muuttui hieman haasteelliseksi, koska ajoin tässä vähän täällä puskan puolella ja sitten kun keppi hyppäsi tänne ketjujen väliin, niin sehän väänsi koko vaihtajan irti, eli se katkesi tästä kohtaa toi vaihtaja irti. Ja sit se meni tonne... On osa jotain vaihtajaa tuolla pinnojen niinku ympärille kietoutuneena. Ettei tätä niinku tässä korjata. Siinä on tosiaan vaihtaja pinnojen ympärille kietoutuneena ja tosta aika hyvin näkee ton, että toi vaihtajan toi ratas, mikä tuossa on toi pyöreä kiekko, niin siinä ei ihan hirveästi enää piikkejä jäljellä. Sitten muutenkin tässä menee ketjut vähän ne mielenkiintoisemmista paikoista. Täällä jossain on ketjut tuolla pinnojen ja ton rataspakan välissä. Et sellainen pien voi tapahtua, jos ajaa keppiä. Tämmönen pien keppi aiheutti meikälle ison ongelman. Tosi pyörä olikin jo menossa vaihtoon, mutta sen arvo vähän laskee myynnissä, jos se haluaa myydä. Niin joku on vääntynyt vaihde ja katkinainen takavaihtaja, niin se vähän laskee pyörän arvoa. Tuo pyörä oli aika vanha ja kulunut, niin mä ajattelin ensimmäisenä, mitä sieltä hajoin, niin katkee ketjut, mutta en mä nyt sitä osannut ajatella, että sinne voisi joku keppi hypätä ja ottaa se takavaihtaja mukaansa. Mä menin pyörän tuohon vähän matkan päähän ja kävelin takas sinne kosteikolle, mistä olin kuvailemassa kuvailut lopettanut ja kotimatkalle siirtynyt, niin ilmeisesti tässä oli kuitenkin sitten kuitenkin pellopoikki ajetaan ja vähän mettääkin ja näin, ja sitten jos ilmeisesti siinä sitten joku keppi sinne kimpos sinne renkaan väliin. Tuo pyörä hajosi ja ottelen vähän kyytiä pois täältä näin, niin jatkan tätä kuvailua sitten. Sun hanhia ei ollut sinne ja sinisorsia tuossa lahdella, niin niistä koitan saada kuvia. Mutta ehkä on tätä odottelua ja me nähdään varmaan seuraavalla kerralla. Moikka!